Ratsia. Ymmärrän. Toimikaa. Poliisi. Voit avata. Tervetuloa. Mutta avaamme vasta 9. Kahvia toki löytyy, jos haluatte odotella. Lounasta saa 11. Päivän annos on kalapullia talon tapaan. Aluevalvontakeskuksesta. Teemme myös palotarkastuksen. Henkilöpaperit kaikilta, kylmävalvontaraportti ja uskoakseni palomestari haluaa nähdä poistumistiet. Asiakkaamme haluavat harvemmin poistua, jos ovat sisälle päässeet. Wikström. Hauska tutustua. Emme olekaan aiemmin tavanneet. Ostin paikan vastikään. Enkä ole saanut tilaisuutta tutustua asianomaisiin viranomaisiin. Henkilökuntani on kyllä ajan tasalla. Saisiko olla jotakin? Kiitos. Mutta jospa hoidettaisiin virallisuudet ensin.